Moi, mä oon Joona. Ja Täällä on tän kanavan siinä Santeri, Sane, ihan mikä vaan, mopeskuski. Sane. Niin, tervetuloa mun kanavaan. Tää on mun ensimmäinen video. Tässä on mun kaveri Joona. Moro. Snapchat ja IG alas. Ei tuonne alas. Ja mun IG kautta Snapchat on myös siinä alhaalla kanssa. Mutta tällainen voi sanoa ääneen, että se on Santeri Samuel ja Joona Liljenqvist. Joona Liljenqvist. Joo. Mut siis, eli, homman nimi on se, että on mun ensimmäinen video täällä kanavalla. Elikkä nyt mä tarviin sun apua, että se on sun kaverille, että katsoo tämän videon, tykkää ja kommentoi alas, pistä sen kysymyksen tai haasteen. Ja mä teen sen. Mä haastan haastamaan mut. Ja muut. Ja sut. Jos oot mukaan kaikessa. Joo, mä oon mukaan kaikissa. Sillä, Ryhmäsän käsiin. joo, ei soita. Mut siis se, että jakakaa tää video. Tehkää mulle haastakaa, mutta mä oon valmiina ja niin on hänkin. Vai ootko sä valmiina? Oon. Kyllä, yes. Full We're ready. Full retarded team. Yes. Eli siis, mut hei, tervetuloa mun kanavalle. Ja muistakaa tilaa, jos haluatte nähdä meidän haasteet ja kysymykset ja vastaukset. Sitten tonne alas aiheista jotain. Ja myös hei, mä teen myös Periscopen lähetyksiä livenä. Ja sen näkyy tuossa alhaalla myös. Elikkä ensi kertaa, muistakaa haastaa ja kysykää meitä. Ja, Yes. moro.